Привет, товарищ. Give your play or should I say our play? Perkeles! Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla oli ihana. Kun Molotovin lupas on kaikki harsi, huomenna jo Helsingissä syödään marsi. Jät Molotov, jät Molotov, valehtelit enemmän. Finlandia, Venus. Finlandia, Mannerheimin linjalla ol vastus ankara, kun Karjalassa... Kom erkö mi bastard? Muistona Karjalamaa, mutta vieläkin syömässä soinahtaa, kun soittajan sormista kuulla saa Säkkijärven polkkaa.